as she stands there singing for my name. Moro! Tehdään tänään shuffle, eli perusajatus on potku, potku sisään, potku, potku sisään. Ja oikea jalka potkaisee oikealle. Ja nyt yritä pitää semmonen about lantiolevyinen asento ja ehkä pieni aukikierto tähän lonkkaan. Ja rennot jalat, vähän semmonen hölkkäysfiilis tähän. Ja lähdetään tänne oikealle, eli potku, potku sisään. Potku, potku sisään. Yes. Saman potkun sisään voi kans vetää edestä, eli eteen. Sisään. Yes. Ja sitten tästä voidaan varioida kans niin, että tehdään eteen taakse. Eli nyt kun ollaan liikuttu tavallaan potkuun samaan suuntaan kuin mihin ollaan potkastu, niin tässä eteen taakse niin hypätäänkin, tukijalka hyppää vastakkaiseen suuntaan. Eli kun mä potkasen eteen, niin mä hyppään taaksepäin. Kun mä potkasen taakse vikaksi, niin sit mä hyppään eteen. Eli potku, potku, taakse. Potku, taakse. Yeah. Ja sitten siihen voi lähteä varioimaan, lisätä vaikka pieniä ikään kuin jumittavia kohtia. Jos sä teet vaikka eteen, niin mä jäin jumittaa pelkästään tätä. Tai jos mä teen taakse, otan lisäpotkun. Ja sitten aina kokeile liikkuu, vaihtaa vähän suuntia. Ei käytä tilaa. Tämä on shuffle.